nenek itu pas yang kolam satam pas yang kolam ya pulpit kau ikhik kaksa iskrim mentam pas yang yksi iskrim mentam paltam pulpit kau ikhik kuusukira vähän paalintam ja pulpit kapas yang viis paali 70 vasen 4 alussa oli suoraksi 50, lyhyt oikee 5 paali 40, vasen 3 yli 20, tosi lyhyt oikee 7 paali. Ja puolipitta vasen 6, ja oikee 3, ja vasen 4, jatkuu nypyltä, lyhyt vasen 3 pidä, ja oikee 4, ja nyppy vasen laita, ja lyhyt oikee 4 paali, 170. Vasen 2, 150. Oikee 5 paali. Ja nyt 60, lyhyt oikee 6 paali. Ja pitkä vasen 6, alussa paali. 40, lyhyt oikee 7, heti sisään. Jää 50, oikee 8 paali. Ja vasen 4, heti nyppy 50. Malta, pitkä vasen 7, alussa paali, pidä, aukee. 80, puolipitta oikee 2. 80, malta oikee 3, jatkuu oikee 6, heti sisään, pidä, ja tosi lyhyt vasen 8, paali, 70, nyppy 40, pikku nyppy, ja malta puolipitta oikee 3, jatkuu oikee 6, 40, puolipitta oikee 4, 200. Pitkä vasen 2 ja nyppy 150. Nyppy 80, nypyltä vasen 8 heti sisään. 20, oikee 8, älä. 30, oikee 4, 30, vasen 4, 50. Oikee 3, 40, vasen 5, sisältä 50. Puolipitta oikee 4, aukee 200. Oikee 1, 120. A-tolppa 80, oikee 9, paali. 40, vasen 8, paali, aukee. 120. Pitkä oikee 5, aukee heti, paali. 50. Vasen 1, 80, vasen 5, sisältä ylös, rohkee, ja nyppy 60, oikee 6, alas, paalin jälkeen, ja malta, pitkä vasen 5, kirraa alas, pidä 15, oikee 7, aukee maaliin. Onpa liukasta.